Good morning. We are somewhere in Sipoo. Okay, somewhere near Vihti. Spending the night here. So, climbing in the southern Finland. Yesterday we went to Veikkola. There's a few clips here. Näyttää hyvältä se vasen jalka. Joo, come on. Joo. Vähän alaspäin niin vasen super hyvä. No niin. Kunnon sendi. Näetkö tosta toi superhylly? Joo. Sä astuit jonkun 3 senttiä sen päälle siihen sammaleen päälle. Ja millä vittu sun jalka pysyy siinä? Joo, sit pelkillä käsillä tää toppi kun... Jep. Se oli tosiaan hyvä nousta sen jalan päällä. Niin ja nää otteet oli hyvät. Jep. Mut vittu tänne olikin pidempi matka kuin mitä mä ajattelin. Et ei päässyt Et mäkään päässyt niinku jotenkin siinä asti. ylös ja mantteloon ja mä vaan jäi liian alas. Joo, ihan sika kiva. Vähän jännä toppi vielä. So yeah, yesterday Veikkola and today something else. Oh fuck, it burned. Kinda toast banana pancake. There's so much to choose from also in here as there is in the Tampere region. So let's see. Buongiorno. We are in Rokokallio. It's Roko Rock. Rock. Really small parking, but you can maybe just fit 3 cars over here. It's kind of special day because we have YouTube celebrities with us. There should be one of the coolest 7A problems in Finland here. So let's see if it really is or not. No, sitten saa täällä. Kupenaa vielä.
Siinä on pikkupoikelle sitä kuuli pajalit ja puhutit. Joo, kieltämättä tuntuu jotain plussalla. Miksi jännä sitten meni? Jep. Kyllä pieni semmonen niinku siinä kohtaa vielä puhallus. Sama siihen politoon. Ei noin pitkällä. Come on. Vedä. Ihan. Come on. Nice. Sinne on pitkä matka. Ei siellä pitäisi kokeilla jonkun. Korkeampi jalka tai Jonkun. se on varmaan toimii krimpata. Ihan mä laitan. Come on. Jep. Come on. Kerro vielä. Onko pajan? Vittu tuntuu helpolle yhtäkkiä. Lepäsissä hetken aikaa. Hei, Sendijuna puksuttaa nyt aika kovaa. Kumpi pilaa? Jep. Mä voin pilaa. Veikkola. Veikkola. Start from Veikkola. I think Veikkola was pretty good. Yes. Solid finish thing. The slope thing was really good, and there was like really good friction. I don't know. This trip we found boulders with like super good friction. I don't know why. Also the weather was good for The weather was friction. really good. It's suddenly cold-ish after the hot days. But yeah, Veikkola was really good. There was a few super low ball problems with really cool holes and friction. Pause. Our potatoes are overcooking. Ruokokallio first. Ruokokallio Asterix. Really nice. Anastasia was perfect. I don't know, like it has to be one of the like, finest lines, finest bowlers in Finland, I think. Like it doesn't get much better than that. And it's nice. It's not like super hard, and it's not Morpho that we also discussed that it's pretty rare. Then we head to Puro. Piilolampi. Piilolampi with silver lining, the classic cool I don't know. We tried some really hard slab in the beginning and then some other lines. Special rock also, but hard. But it was fun. Haluaisitko Petteri jollakin tavalla niinku
esiteli itseäsi tai mainostaa teidän YouTube-kanavaa. CCR Climbing. Voitte IG:ssä käydä katsoa, siellä on esittelyt tehty jo. Laatukontsa. Laatukontsa. Ja hyvää betaa. Vain hyvää vai? Joo. On se hyvän näköinen tästä kuuluu. On. Vähän nyt olet kiinni Petteri siitä. Ei niin. Mikä vittu toi oli toi oikein käsi? Esimerkiksi ihan... Tolleen kämmään. Joo. Nice. Vähän näette niinku kypsyysasteella. Silleen, että voitais vaan...